laittaa tommoset niin saatana rumat paskat. Ei helvetti paska, siis ei vittu! Kui vittun vammanen rumma paska siellä on? Vittu kemali. Kerro hei! Karu! No! Puhut sä jotain? Vittu sun äänet on niin saatana paskan laatusta, että vittu siellä koskaan tuu vittu saamaan pillua. Sä oot vittu vai? Siis vittu! Ei helvetti! On ollut julta vittusesta asti. Siis vittu sua vituttaa sun elämässä. Saada syrjitty pikkusesta asti. Meinaat pikkuhiljaa niin tappaa itseä. Smoker itkee ja huutaa. Smoker itkee ja huutaa. Ei jumalauta, kuin vittu vammana tommonen ihminen voi olla. Siis vittu. Parastas, pistettä. Ei jumalauta. Jumalaut. CS on sun elämä vittu ja auko täällä päätä. CS on sun elämä. Ei jumalauta. Kumpi on parempi, ei jumalauta. Karu. Myönnä pois, tää CS on sun elämä. Sä et pärjää täällä. Tää CS on sun elämä. Sä tiedät sen. Smoker, miksi sä vikiset? Smoker, miksi sä vikiset? Oi. Ei helvetti soiko, kuin vittun tyhmä idiootti jäpä voi olla. Niin Donut, mä olin parempi. Nudessu. Siis vittu ei pelattu siinä 2 rundia kun ne pelaajat tulee kilpailuun spektaattori, et sä muista? No suunnilleen 1,5 tuntia ehdittiin pelaa. Pelattiin se ekan runi kunnes Smoker, miksi sä itkee? Smoker, jos haluat ottaa uudestaan niin tuu vaan. Ei, niin ei sillä mitään väliä, jo 2 runia pitää pelata siinä. Ja toisesta ehdittiin pelaa suunnilleen puolet. Niin ne pelaajat. Ja siinä kohtaa mä olin johdolla. Niin, pelaajat tuli siihen. Jos haluat ottaa uusit, niin mennään vaan. No jos mä olin puolet johdolla, silloin mä voito.